yritystä ja disinformaatiokampanjaa. Olisi muutama vielä lisää tähän liittyen ja vähän niin kuin ehkä ajankohtaisempiakin aiheita tässä. Kesällähän meillä oli tämmöinen tapahtuma, jossa tämmöinen Fremantle Highway-niminen autorahtilaiva syttyi palaamaan tuossa Hollannin rannikon edustalla. Ja sitten se kävi sillä tavalla, että heti niin kuin ensimmäisistä uutisista lähtien lähes kaikki mediat uutisoi sitä, että tulipalon epäillään syttyneen aluksen rahtina olevasta sähköautosta, niin kuin tuossa Ylekin kirjoittaa. Ja se kaikki itse asiassa, kaikki tästä, se perustui muistaakseni Reutersin johonkin tarkempaan, tai ei tarkempaan, mutta uutiseen, jossa haasteltiin jotakin nimeltä mainitsematonta tämän rannikkovartioston edustajaa, ja siitä se sitten tämä huhu lähti liikkeelle, että sähköauto palaa ja sytytti palamaan tämän rahtilaivan. Ja se valitettavasti myös näkyi sitten tuolla Twitterin parissa, jossa ihmiset sai hyvää aiheen keksiä negatiivista sanottavaa sähköautosta. Ja ihan niin kuin BBC ja HS ja vaikka ei nyt sano kaikkialla, missä kaikkialla, mutta tosiaan niin se ongelma tässä nyt on se, tuli heti myös ilmi se, että Hollannin rannikkovartiosto on taas niin kuin tämmöisen virallisen tiedotus, heillä tämmöinen virallinen niin tiedotussivusto, jossa käytiin niin tilanteen mukaan tuli päivityksiä, ja siellä oli heti niin kuin ylhäällä näki selkeästi, ja oli viesti kirjoitettu, että palon syttymissyy ei ole tällä hetkellä tiedossa. Eli virallinen linja oli niin kuin selkeästi se, että palon syttymissyy ei ole tiedossa, mutta mediat lähti uutisoimaan, että hei, sähköauto palaa nyt sen takia, ja sitten ruvettiin uutisoimaan, että hei, mites autolla sähköauto kuljettaminen, että onko se turvallista ja vastaavasti. No, sitten kun päästiin vähän asiassa eteenpäin, niin huomattiinkin tuossa, tosiaan se sammui se autopala ja saatiin tuotua laivaan maihin se laiva, niin huomattiin, että ne sähköautot, jotka oli ollut siellä alemmalla autokannella, niin itse asiassa säilynyt erittäin hyvässä kunnossa, ja niistä ei ilmeisesti on niin kuin edelleenkin käyttävässä kunnossa, ja sitten yläkansassa siellä on 2700 muuta autoa oli sen sijaan niin palannut korjauskelvottomaksi. Eli kesti 3 viikkoa sitten saada se tarkempi tieto tästä aiheesta, että loppupeleissä kyse ei ollutkaan sähköautosta. Ja esimerkki siitä vaan, että mitä tämmöinen niin huhumille lähtee liikkeelle ja voi myös niin olla niin ihan tahallisiakin, että jotkut tahot sitten haluaa saada tämmöistä liikettä viestintää liikkeelle. Mutta tässä tosiaan niin tosiaan, ja ehkä joskin määrin niin vaikea sanoa, että mikä on tahallisuutta ja mikä tahattu, mutta tosiaan tässä tapauksessa toki nyt sitten havaittiin, niin syy on jossakin ihan täysin muussa asiassa. Varmaan tuosta olette ehkä kuullut tuossa kesän aikana, eli ei ollut parempaa tekemistä varmaan kesällä mitään kummoisempaa. No, lisää muutama